Terve! Venekaverilla olisi tänään agendalla HT-veneet. Tollaset 5-6 metrin HT-veneet, niin ne tuntuu olevan aika suosittuja ja niitä paljon näkee, että tuolla niinku Facebookin ryhmissä kysellään ja niistä on paljon keskustelua ja kun laitureilla kattelee, niin niitä kyllä itse asiassa tässä niin kuin Helsingissäkin ihan merellä niin tosi paljon näkyy siihen kokoluokkaan ja se on suosittu venetyyppi, mutta sitten taas mitä itse on noissa liikkeessäkin nyt käynyt ja kierrellyt ja näitä videoita tehnyt, niin ihan hirveästi niitä ei ole tullut niin taas vastaan ihan uutena, mutta sangen suosittuja ne joka tapauksessa on ja aika monikäyttöisiä, niin mennään katsomaan nyt yhtä tollasta justiinsa siihen skeneen menevää HT-venettä ja tehdään siitä tämmönen venekaverin esittelyvideo ja jutellaan vähän kipparinkin kanssa, jos sattuu sopivasti, niin lähdetään tutustumaan HT-veneisiin. Jes, eli täältä löytyy nyt justiinsakin siihen skeneen menevä HT-vene. Ei ehkä sitä kaikista yleisit merkkiä, tää on mitään Castello-merkkinen ja 533 HT, mutta menee juurikin siihen genreen eli 5-6 metrin HT-veneet. Et näitähän on tietysti Bellaa, Jamarinia, Flipperia, kaikilta näitä kotimaisilta merkeiltä löytyy ja suomalainen vene tääkin on, mutta hieman harvinaisempi, mutta lähdetään katsoa mitä Castello 533 HT on syönyt, niin siitähän se selviää sitten. Hypätään taas täältä keulasta tällä kertaa, koska tää on näin päin tässä laiturissa. Heti keulasta löytyy tämmöstä niinku tiikin näköistä komposiittia, tämmönen köysilaatikko, mikä on ihan asiallinen ja jatkuu tosta vielä tonne toisellekin puolelle, mutta on tästä keskeltä saranoita. Ja tässäkin on niinku tuolta toiselta puolelta menemälle hukkaköydelle on vielä sitten tommonen hyvä kulkuura, mikä on aina tosi jees. Sitten on ihan hyvät ja jämäkänoloiset kaiteet ja naapit siellä, missä pitääkin olla. Sitten varmaan, en tiedä onko lisävarusteena, mutta toi keulakansi on tähän otettu aikanaan ihan kunnon tiikki. Monesti näissä HT-veneissä on silleen, että ei ole keulasta mitään kulkua läpi, vaan joutuu kiertämään täältä sivuilta pitkin ja ne harvoin on hirveän leveät ne kylkikannet näissä. Mutta tässä on tosi fiksu systeemi, eli toi toinen tavallaan tuulilasi aukeaa tosta, se on saranoitu ja ihan pelkkää lasia ja tollasilla hantaakeilla kiinni ja kaasujousella vielä, niin se aukeaa tosta ja siitä on sitten ihan hyvä läpikulku ja jos tulee lastaa venettä, niin on hyvä laittaa tavarat tästä sisään ynnä muuta. Mutta lähdetään sitten sisätiloihin ja mennään katsomaan mitä sieltä löytyy. Suhteellisen pienellä effortilla tuosta luukusta pääsi sisälle ja layoutti on semmonen, että keulaosa on tällaista vuodetta kautta sohvasysteemiä ja sit ohjaamo on tässä keskellä ja muutama erillinen jakkara tuolla ja sitten on perällä vielä tommonen sohva ja tällaisia nämä HT-veneet niin kuin layoutillaan, kun tuossa laiturilla kulkee ja kattelee, niin suurin piirtein tämmönen löytyy kaikista. Et tietysti vähän variaatioita on, mutta tämmösiä nämä tuppaa olemaan. Jos katsotaan tätä istumakorkeutta tässä niin kun, ihan ton niin sanotun katon alla, niin istun ihan ruotosuorassa normaalissa asennossa ja just hipoo tonne kattoon, mutta ei tarvitse mitenkään kyykistellä. Et jos ajattelee, että tässä niin ajon aikanakin matkustaisi ja istuskelisi, niin tässähän olisi ihan hyvät ja mukavat oltavat ja täysin sääsuojas sitten. Jeps, ja näitten tämän keulavuoteen alta, niin kuin nyt normaalistikin veneissä tuppaa olemaan, niin sieltä löytyy sitten jokaisen patjan alta säilytystilaa. Ja tässä veneessä on laitettu tänne jääkaappi, tämmönen ulos vedettävä, niin se nyt tietysti tosta patjan alta vie jonkun verran sitä säilytystilaa sitten. Mutta täältä toiselta puolelta löytyy ja ihan tämmöiset hyvät säilytyslokerot ja säilytystilat siellä. Tässä on vähän tämmöistä laskutilaa ja mukiteline ja pieni säilytystila, kaappi löytyy sieltä ja
tuolla on sitten vielä kans erikseen tommonen säilytyslokero. Sitten toi pöytä kääntyy tuolta pois useampaakin eri suuntaan. Sitten huomasin silleen, että se lähtee tosta vielä toi jalka kokonaan pois ja täällä on sille täällä takana toinen paikka, mikä sen saa kiinni. Eli jos haluaa tässä niinku pitää pöytää ja esimerkiksi syödä ynnä muuta, niin sen saa ihan fiksusti tähän. Kipparin paikalta löytyy ihan noi perussetit, mitä veneistä nyt yleensäkin. Et on ruori ja plotteri on tuolla irrallaan tossa ja tietysti siihen saa erilaisia variaatioita. Ja siellä on moottorin kierrosulkumittaria ja trimmimittari näyttäisi kans olevan. Löytyy kompassi ja tärkeä eli mukiteline, niin siihen saa alekokin sitten kun kurvailee. Istahdetaan tähän kipparin paikalle ja vähän tunnusteltaan, että miltä se tuntuu ja katsellaan vähän näitä niinku näkymiä sitten tää tulos. Joo, eli tässä on ihan luonnollinen ja tilavan tuntuinen ajoasento ja jaloille on hyvin tuolla tilaa ja saa ihan mukavan ajoasennon aikaiseksi. Usein näissä HT-veneissä tää menee niin, että jos tästä ruorista katsoo ylöspäin, niin aika lailla sitten tää varsinainen kiinteä rakenne päättyy siihen kohtaan. Ja sehän jo sinänsä suojaa niin kuin ajoviimalta ja jonkun verran pieneltä tihkusateeltakin kyllä, mutta sitten mihin se loppuu, niin siitä sitten alkaa ajokuomuja. Ja sillä saa peittämään sitten koko tän veneen. Ja senhän toki sitten saa myös sitten aurinkoiseen päivään kokonaan poiskin. Ihan täystä seisomakorkeutta ei meikäläisen kokoiselle henkilölle tässä kuomun alla saa, mutta ihan niinku ei missään epämukavassa kyyryssä täällä joudu kulkea. Et ihan on hyvä ja looginen silti liikkuu. Sitten peräsohvan alta löytyy tietysti vielä säilytystilaa ja täältä löytyy parikin kappaletta polttoainetankkeja ja luulisin, että on laitettu vähän ekstraa ja akut on tuolla takana ja tuollaista teknistä tilaa siellä. Sitten täällä takana on itse asiassa yllättävänkin hyvän kokoinen uimataso. Et jos vertaa vaikka sitä, mitä itsellä oli 200 Day-cruiserissa AMT:ssä, niin tavallaan tuo uimaan meno ynnä muu, niin tää ei kyllä häpeä sille yhtään. Että tästä on aika helppokin kulkea, että ei ole liian korkea tää selkänoja. On hyvä mennä tosta tuonne uimatasolle ja siinä on ihan hyvä ja turvallinen liikkuu. Ja uimarappusetkin löytyy sieltä ihan hyvin. Tässä on sitten 60 evikka täällä takana ja voidaan tuossa kohta vähän kipparia haastatella, että miten tää vene sillä liikkuu. Siinäkin on korkeussäätömahdollisuus tuossa kipparin penkissä. Tossa tosiaan niin vuoteessa niin pari aikuistakin mahtuu aivan hyvin yöpymään, että onnistuu semmonen retkeily tämmöisellä tän koko luokan veneelläkin oikein hyvin. – 66 kilowattia lukee siellä niinku maksimia, 5 henkilöä, 375 kiloa. Joo, meinas muuten unohtuu, että tässä lattiallahan on tämmönen saranoitu osio, joka on kans tällaista komposiittia ja sen kun avaa, niin sieltä löytyy vielä tommonen ihan hyvän kokoinen ruumalokero, mihin mahtuu aika paljon köysiä ja ankkuria ja muuta tarviketta sitten, mitä nyt veneessä tarviikaan. Kaiken kaikkiaan niin tosi käytännöllisen ja asiallisen oloinen peli. Otetaan sitten toi kippari vähän haastatteluun ja kysytään, että mitä fiiliksiä ja kokemuksia hänellä on tästä veneestä. No niin, eli tässä on nyt venekaverin videoille ihan uutta, eli omistajan haastattelua ja meillä on täällä aluksen päällikkökin nyt saatu omalle paikalle ja voitaisiin vähän katsoa, että minkälaisia kokemuksia tästä
tästä veneestä on ja kulkupuolta ja kulutusta ja tällaista, niin onko sulla kauan ollut tää vene? Tänä keväänä tuli hommattua, eli yhden kesän ollut tää vene. Ja Tunti on tullut hyvin mittariin sitten. no 15-20 tuntia on varmaan veneety tänä kesänä. Joo. Onko ollut mitään probleemia tekniikan tai muun kanssa? Tekniikka on pelannut loistavasti. Kiviosuma Oi. potkuriin, alumiinipotkuriin, ei isoja vaurioita. Onneksi selvittiin pelkällä potkurivaihdolla. Joo. No tää on ollut teillä nyt sitten tässä, kun ollaan Helsingissä, niin on niinku merellä tää vene ja mikä sun oma fiilis on, niinku, että miten tällaisella HT-veneellä niinku tässä Helsingin lähivesillä ja saaristossa pärjää tämän kokoisella, kun sitä aika usein näkee tuolla, että spekuloidaan sitä. Mun mielestä tämä pärjää ihan hyvin. Toki aina pitää vähän katsoa säätä, tuulta, että mihinkä ihan älyttömän kovaa keliä ei kyllä pysty lähteä, mutta että siinä mielessä mukava HT, että vaikka nyt olisi aallokkoa ja tuulta muuta, niin ei kastus täällä veneen sisällä. Että Juu, sääsuoja kuitenkin hyvä. et ehkä en ihan tällaiseen lyhyen päiväretkeilyyn erittäin pätevä peli. Sitten tietysti pidempää reissua, niin ehkä pitää vähän harkita ja suunnitella paremmin. Jos niin eli 15 metriä tuulta, niin ei lähetä Tallinnaan. Ei lähetä. Joo, kyllä. Ja teitähän kuitenkin kans niinku perhe veneilee, niin teitä on pari lasta ja yksi toinen aikuinen, joo, niin 4 henkeä, pienet lapset ja pari aikuista, niin ihan hyvin menee. Että sit sanotaan, että jos 4 aikuista on tämän kokoisessa veneessä, niin sit alkaa olemaan jo aika ahdasta, että en lähtisi kauhean pitkälle. Ja pieniä siirtymiä sitten. Pieniä siirtymiä. Ja joku yökin on tullut vietettyä sitten. On pari yötä oltu tässä veneessä ja ihan on pystynyt nukkumaan. No mikä ettei. Sitten aina porukkaa kiinnostaa toi kulkupuoli, eli tässä oli 60 evikka ja se taitaa olla tässä veneessä niin kuin alkuperäismoottorikin, niin mites toi kulkupuoli tolla nousee plaaniin? Nousee plaaniin joo, ja tietysti paketti oli mikä oli kun ostin tän. Näitä oli aika paljon myynnissä esim. 50 evikalla tätä samaa venettä. Ja se 50 on varmasti kyllä ainakin liian pieni tämän kokoiseen veneeseen, että joo. Meidän 4-henkinen porukka jaksaa nostaa ihan nätisti plaaniin. Tietysti ei se nyt lähde ohjuksen lailla, mutta että tuulessa ja aallokossakin niin nousee plaaniin. Että joo. ehkä niin, jos ostaisin itse kaupasta uutena, niin ottaisin ehkä 10 heppaa isommalla. Niin, tossa oli, mä katsoin tyyppikilpeä, että siinä oli, että 66, oliko se kilowattia? Joo, eli 90 koneen saa joo. Joo, eli voisi niinku vähän enemmän tehoreserviäkin senkin puolesta sit laittaa, jos niikseen on. Joo. Näissäkin on aika paljon vaihtelua kyllä näissä HT-veneissä, että minkä kokoista konetta niihin on sit laitettu. Kyllä. Miten se kulutuspuoli sitten ja tollainen matkavauhti? Matkavauhti on varmaan, niin kuin jos mennään plaanissa, niin sanotaan, että tuossa jossain 4500 paikkeilla kierrokset, niin nopeus on plotterin mukaan ollut 2-5 solmua suurin piirtein. Joo. Huippujakin on kokeiltu ja siinä niin kuin 30. Niin, eli aika reipasta, hyvää matkavauhtia kuitenkin. Kyllä pääsee. Ei tarvi. Kulutus, niin aika pieni ruokainen tää, sanotaan, että tankki menee tyhjäksi. No tankki tyhjenee. En ole tarkkaillut kulutusta, mutta että joku hihavakio. Jos niinku tunnille laskee niin vaikka litrakulutusta, niin 10 litran tietoa, joo. Ootko paljon joutunut öljyä lisää tuohon? Hyvin vähän on mennyt. Kallonan puteli oli Eviruden omaa öljyä ja siitä on ehkä varmaan 1/3 mennyt tänä kesänä. Niin, eli ei siinäkään niinku köyhtymään pääse. Ei pääse. Tosin öljy on niin kun se maksaa se Kallonan purkki 90, että tähän ei pysty, tai Evinrude ei suosittele näitä perinteisiä tepoili
diamond. Piltemasta. Niin, öljyjä, että Joo, siinä mielessä. pitäisi olla omaa öljyä, kyllä. Hyvä. No mutta tästä on teillä hyviä kokemuksia ja varmaan tällaista sitten voi jollekin suositellakin ihan, jos Joo, kyllä. sattuu jossain kaupan olemaan. Kyllä joo, että siis sanotaan, että ainakin itsekin kun on aloitteleva veneilijä, pari kesää tässä menty, niin kyllä tämmönen pieni tällaiselle niinku ainakin aloittelijalle ja miksei vähän kokeneemmallekin, niin voi suositella. Joo, ja sillä varmasti justiinsa, että on kuitenkin henkilöautolla kivasti vedettävissä omalla trailerilla ja liikkuu, että jos haluaa vaihtaa paikkaa ynnä muuta, niin siihen on, niin kuin, on kätevä laitos kyllä ja niin kuin inhimillisillä kustannuksilla vielä sitten pystyy tällaista operoimaan. Kyllä. Hyvä. Ei mitään. Tässä tuli, olisiko sulla vielä itselläsi jotain, mitä haluaisit veneestä sanoa vai? Ei oikeastaan Aika bueno. Kyllä. Joo, hienoa. Ei muuta kuin kiitoksia, että saatiin tehdä video ja toivotellaan teille niin hyviä merimaileja. Kiitos. Kiitos. No mut silleen kiireltiin Castello 533 HT ja tosiaan tässä jos kattelee laiturille niin tässäkin laiturissa niin melkein joka 5-6 vene on noita HT-veneitä niin kuin sanottua niin tosi suosittu venesegmentti ja tuossa vielä juteltiin, että niin kuin jotenkin tuntuu, että valmistetaanko niitä ihan siihen malliin enää mitä joskus aikaisemmin on tehty, että aika jännä. Kuitenkin niin kuin oma fiilis on se, että tuo vene niin kuin tyyppi kaiken kaikkiaan niin on tosi suosittu, mutta sellainen tuli mieleen, että olisi noista Bellasta tai Yamaridista, AMTstä niin ihan kiva tehdä kans video niin kuin verrokiksi, että jos sulla tässä PK-seudulla on semmonen ja sulle sopii, niin tehdään siitä video, niin saadaan vähän Castellolle verrokkia. Mutta muutoin niin jatketaan matkaa ja nähdään taas seuraavilla videoilla ja se on niin kuin ensi kertaa taas sitten. Se on moro!